Aerex-lämmitin on äärettömän helppo ja energiatehokas käyttää. Tämä on täysin hajuton. En ole haistanut kertaakaan mitään. Me on todettu, se on ollut meille ihan huippujuttu. No Aerexhän on todella helppokäyttöinen ja virtaahan se ottaa tosi vähän, että tarvittaessa saat sen toimimaan vaikka tupakan sytyttimestä. Mekin ollaan sitä joskus huoltotoimien yhteydessä otettu virta tupakan syttäristä, se toimii ihan sillä. Halli, missä taistellaan koko ajan sen kanssa, että talvella meillä ei lämpö riitä siellä ja ovet aukeaa kummastakin päästä ja halli on 50 metriä pitkä. Me on todettu, se on ollut meille ihan huippujuttu ja jo sen takia, että siellä on miesten kiva työskennellä. Ei tarvitse olla aina turkishaalarit päällä kovalla pakkasilla. Tosi tehokas ja vaivaton tapa pitää esimerkiksi meilläkin toi huoltoteltta lämpöisenä. Että Tunturillissakin tänä vuonna pakkasesta huolimatta, niin jätkät pystyy suunnilleen teepaita päällä olemaan tuolla teltassa sisällä työskentelemään. Se on tosi tehokas ja helppo. Tämä Aerexin lämmitin on erittäin hiljainen. Meillä on ihan omasta tarpeeksi jo itsellä tätä melua niin paljon, kun näitä raskaan kaluston kanssa touhutaan ja se on hyvä. Siitä ei tule minkäännäköistä ääntä, että se on hyvä. Tämä on täysin hajuton. En ole haistanut kertaakaan mitään. Tämä mikä on kova juttu, niin siitä ei tule minkäännäköistä pakokaasua. Meillä oli siellä polttoainelämmittiä meidän ennen, niin siellä oli melkoinen katku ja muu, millä pyrittiin pitämään sitä, niin tämä on hyvä. Tässä laitteessa ei ole ollenkaan polttavan kuumia pintoja, että täysin turvallinen. Ja justiinsa tällättis niin kuin meidän tää hallitilakin talvisaikaan, kun tää näillä ilmalämpöpumpuilla lämpenee normaalisti, niin kova pakkanen kun tulee, niin niiden tehohan ei riitä pitämään. Tää on 2,5 neliöinen halli, aika korkea tilanne lämpöisenä, mutta tuollaisen kun laittaa apulämpäriksi, ensinnäkin se ei vie juuri mitään energiaa, ei vie paljon polttoainetta, ei aiheuta mitään katkua, mutta kyllä lämpötila nousee hallissa tosi hyvin.